Voitaisko me jutella hetki? Ehkäpä. Saattaa kuulostaa vähän oudolta, mutta... Täällä on asuntoesittely. Hienolta näyttää. Niin varmaan, joo. Sä et kyllä vaikuta oikein innokkaalta. Sanonko mä sulle, mitä mä kohta sanon vahingossa? Se, että sä oot vanha juoppo, jonka mä muinoin löysin puskista sukkahousut repaleisena. Enpä oo tullut ajatelleeksi. Se on enemmän kuin harmi. Et voi olla tosissas. Se petti mua! Mäkätät, komentelet, määräilet. Ha. Tiedetään, mikä paskiainen mä oikein oon. Ei tarvitse muistuttaa. Hei! Hei! Meni jo! No mä ajattelen ripästä oikein kunnolla ja... Hei, lata nyt! Tersuksiin. Paska. Pidäs mielessä, kuka sun esimies täällä oikein on. Oi saakeli tätä elämää! Hei! Tästä irti! Tapaa sut! Kato nyt. Asiakkaatkin lähtee täältä pois, kun sä riehut noin. Anteeksi! Hei, mä käyn vaan nopeasti suihkussa ja sinä saat turpaasi. Enhän mä nyt tosissaan. Anteeksi, rouva. Onks Jax Jardin sun isä? Onks toi sun isä? Turpa kiinni nyt! Aika söpö. Meidän luokalla on julkkis! Hyvä! Tuleeko sulle jotain muuta? Alissa! Oot sä toi Heidi? Mä en sulle mistään tyhjän puhumisesta maksa. Hei! Voi helvetin. Mitä? Hei, sori. Haluttais kysyä sulta jotain. Onks Jax Jardin julkkis? Kuulit sä? Sä oot pettänyt maaton häntä Heitin kanssa. Ja mene sinä aikaskuluksi vaikka hikkaamaan noita lehtihyllyjä. Meikkiä mukana. Tuli toi kundi tossa. Tää tuli meikkiä mukana. Itse asiassa sä oot kyllä aika paska. Oot sä toi meikki, Heidi? Epäilemättä. Sulla unohtui vaihtorahat mun kauppaan.